Tarja Turunen, tervetuloa Radio Rockille. Siitä on hetki aikaa, kun oot viimeksi käynyt. Oliko näin, että 2019 tuli In the Raw-albumi. Silloinko me on käynyt oikeasti? No, siitä oot sä varmaan jostain muusta syystä tässä käynyt. Ehkä, mutta on siitä aikaa. Mitä on tapahtunut viimeisen hyvänä aika, 7 vuoden aikana? Tietenkin tuossa oli noin muutamat välivuodet, jolloin kukaan ei tehnyt mitään, mutta mikä on sua eniten pitänyt kiireisenä? No kyllä, siis itse asiassa ne välivuodetkin, no silloinhan, edellisen albumin 2019, niin mehän lähdin vasta keikoille sen albumin kanssa ja sittenhän ne kiertueet ja niistä tuli vähän lyhempiä reissuja, kun meidät passitettiin maitojunalla kotiin. Mutta sitten ne kiertueet oli tehtävä koronan jälkeen mutta koronan aikanahan mä tein semmoisen elektronisen musiikin albumin, Outlanders-albumin ja kirjoitin sitten mun urasta kirjan ja kaikkihan siinä tuli. Sitten se ensimmäisen tämmöisen masentumisen jälkeen, niin palasin jälleen. Musiikki taas pelasti ehkä jossain vaiheessa siinäkin vaiheessa elämää. Mutta sitten tehtiin paljon kiertueita sen edellisen albumin kanssa. Sitten mä rupesin rakentamaan minun Best of-albumia. Sen kanssa tehtiin kiertueet. Ja sitten oli joulualbumin julkaisukin. Tuli sinne joku live-julkaisu, toinenkin vielä. Ja sitten Marko Hietalan kanssa lähdettiin kiertueelle. 2 vuotta kierrettiin. Sekin taisit käydä jollain niillä keikoilla. Kyllä, käytiin Hampurissa. Niin, joo. Ja siinäpä se meni kuule. Mutta tämä 7 vuotta, niin me on kirjoittanut koko ajan, me on säveltänyt koko ajan niin kuin sitten kotona ollessani matskuu ja hyvällä mielellä. Oikeasti ei ole ollut yhtä stressiä siinä musiikin tekemisessä. Tämä on hauska, kun tosi moni on tässä viime vuosien aikana siis artisti sanonut, että burnout on ollut, jos ei ihan siis täysillä päällä, mutta lähellä. Että on ollut tosi raskasta se kiertämisen ja vaikka kirjoittamisen sen yhdistelmä, mutta sä oot selkeästi löytänyt tuohon jonkun sellaisen tavan tehdä niin, että se ei kuormita ihan raivokkaasti. No tuohan se on, kun mullahan tuli se aivoinfarkti 2018 ja se oli semmoinen niin kuin pysäyttävä. Niin sanottu burnout, koska mä en nukkunut. Se oli ihan täysin ja pelkästään stressin takia, mikä sitten terveydessä näkyy, että stressi kyllä voi tappaa, sanotaan näin. Niin. Ikävä kyllä, että sitten se on vaan niin järjetöntä, että miten me aina vaan muistetaan pitää itsestämme huolta sitten vasta, kun jotain tällaista tapahtuu. Mutta niin, idiootteja ollaan. Ihminenhän oppii kovin niukasti. Niin, mutta kaikki me siihen lannetaan, että kyllä se vaan menee noin. Mutta mites nyt sitten tänä päivänä tuossa, mitä luettelit, kaikkea mitä on tehty, niin se kuulostaa aika hengästyttävältä tahdilta. Niin mikä on muuttunut? Mitkä on ne sellaiset työkalut, että pystyt pitämään itsesi huolta? Ja millä jaksan? Niin. Et kyllähän me paljon teen jatkuvasti, sehän on totta. Ja kyllä mulla on faneja, jotka on huolissaan siitä, ne aina sanoo, että relax a bit niin kuin tyyliin, että ota nyt vähän rennommin, että missä se lepäät, mutta kyllähän minä lepään, että siis sen levon aika, niin en mä siitä siitä mä en kyllä karsi, siitä mä pidän kiinni, koska ja sitten sen aivoinfarktin jälkeen esimerkiksi niin me tehtiin niin, että sitten oli lyhempiä kiertueita. Niitä lyhennettiin, että mä saan olla enemmän kotona muksun kanssa ja perheen kanssa. Ylipäätään mä rakastan olla kotona, vaikka mä rakastan myös mun työtä, mutta mun työ on niin fyysistä, että se ymmärrys vasta tuommoisen terveysongelman myötä niin tuli siihen, että hitto millä mä sitten, että kenet mä tähän löydän auttamaan mua ymmärtämään, mitä mun kehossa esimerkiksi tapahtuu. Koska ei olla enää parikymppisiä, milloin voidaan vetää niin kuin ihan tukkaputkella tuolla 1 vuotta eikä tunnu missään. Niin, tai se, että jos nyt nukkuu 4 tuntia yössä, niin ei se nyt ole niin justiinsa, että kun sitten vaan jatketaan. Se ei, mutta ei näillä, mä täytän 50 ensi vuonna ja ei helvetti kuule, ei tässä nyt enää olla niin kuin ihan minimi. Niin mä oon löytänyt sellaiset ihmiset auttamaan minua oikeasti tuolla Espanjassa, jotka osaa sitten kertoa, millä tavoin mä palaudun ja mitkä on ne keinot myöskin päästä sinne kiertueelle täysissä voimin ja näin. Sitten niistä pitää vaan pitää kiinni niin kuin ihan kertakaikkisesti. Niin. Ennen kuin puhutaan enemmän tästä sun uudesta levystä, niin tosiaan kun mainitsit tuonne, että ensi vuonna tulee 50 mittariin. Kun kuuntelee tätä uutta levyä, niin kuulostaa siltä, että sä oot tosi sinut itses kanssa ja niin kuin sinut omissa nahoissa, niin miltä se 50 tuntuu sulle, tai miltä se ikääntyminen tuntuu? No sehän on, kyllä siinä on iso muutos tapahtunut oikeasti mun omissa fiiliksissä. Ehkä siinä, että anteeksi antamisessa ja tällaisessa, että enää niin kuin
on armollisempi itteeni kohtaan ja sitten ehkä myöskin kanssaihmisiäni kohtaan. Tai en minä tiedä, että sitä ei tule niinku kytättyä asioita, ei tule stressattuun sillä enää asioista kuin ennen. Et vaikka minä olen perfektionisti, kyllähän minä olen, että siinä omassa tekemisessä aina pyrin täydellisyyteen. Mutta mä oon ymmärtänyt, että kyllähän siihen voi pyrkiä, mutta sitä ei pysty koskaan toteuttamaan. Että joku tekee aina sen duunin paremmin kuin sinä. Mutta sitten kun niinku, esimerkiksi jos säveltämistä puhutaan, niin siihen mulla on tullut tosi suuri rauha. Ja nyt tämä uusi albumihan on täysin mun tekemä albumi, että se on, niinku, se on mun käsiala. Mutta sekään ei tunnu pelottavalta, se vaan tuntuu niinku vapauttavalta ja tämänkin myötä niin ehkä niinku sillään tavalla taas on hyvin terapeuttista ollut tämä touhu, että sit vaan niinku hemmetin hyvä mieli. Mutta onko se niin, että nuorempana niin et olisi ehkä joko uskaltanut tai välttämättä osannutkaan tehdä? Ei, ja siitähän mä kerron tälläkin albumilla, että sitä niin kuin vähän ehkä itsellenikin sitä toitotan, että meet sinne tai elät unelmaasi ja tavoittelet niitä unelmiasi ja uskallat rikkoa rajoja ja niin kuin omia, koska siellä ei niin kuin aina kun yksi ovi sulkeutuu, niin toinen avautuu ja tällaisia, että niin sitä mä myös kannustan mun kuulijoitakin samalla itteeni, että niin kuin go for it. Ja että kun enhän mä koskaan niin oikeastaan pelon kanssa ole elämää, niin elänyt en. Että sitä on vaan niin kuin mennyt ja tehnyt, mutta niin siihen on saanut sellaisen ihanan rauhan siihen tekemiseen ja se on kyllä, se on siistiä, että ei niin kuin, että kyllä siinä se ikäkin on tosi iso asia, että paljon ajattelee asioista niin kuin rauhallisemmin ja sitten ihana tehdä työtä hyvien tyyppien ja ihmisten kanssa. Ei halua niin kuin minuuttiakaan menettää aikaansa vituttamiseen tai johonkin, joka niin oikeasti ottaisi niin aivoja päähän, että niin ne asioita ei tarvitse tehdä vaikeaksi. Niin, se on varmaan ikä ja kokemus molemmat se, että tietää mitä ei ainakaan halua. Onhan se sitä. Susta on tullut helposti semmoinen olo, että oot uras aikana ollut aika paljon semmoinen ulkopuolinen, että ensin ehkä glasaripiireissä ja sitten taas siinä kohtaa, kun Nightwish aloitti, niin metallipiireissä aivan ennen kuulumatonta, että meillä on tällainen naislaulaja. Niin onko se sellainen asia, jota olet oppinut jopa ehkä vähän syleileen tässä vuosien varrella, että ei tässä nyt tarvikaan kuulua mihinkään laatikkoon? No en mä ole koskaan kuulunut. Siis en mä ole koskaan kuulunut mihinkään laatikkoon, että vaikka minun on yritetty kovasti karsinoida, niin ei. En mä ole koskaan mahtunutkaan. Ja nyt mä en kyllä, mulla on mitään halua eikä väliä, ei mulla on yhä saman paska hailee enää. Koska siis mä teen sillä vapaudella, millä mä sävellän tänä päivänä musiikkia, niin se on vaan se mun hyvä mieli, joka vie ja se mun tunne, joka vie. En mä siinä niin kuin mieti edes, kato kelloa. Ensimmäinen sinkku julkaistiin 10,5 minuutin sinkku. En kattonut kelloa sävellessäni. Radiossa arvostimme tosi paljon tätä. Sori. Niin, että oho, nyt ollaan jo 5,5 minuutin kohdalla, nyt pitää lopettaa Turunen. Rupeen nyt jo ainakin jotain toistamaan edellistä säkeistöä tai kertsiä. No ei minä sitä, että se on vaan mä menen niin kuin tunteella ja sillä sitä on menty ja sit enhän mä mihinkään karsinaan kuulu. Ja siinä on hyvä olla. Ei mulla ole siinä niin kuin ongelmaa olla, että 30 vuotta tulee täyteen. Mä oon niin kuin yli 20 vuotta soolouraa tehnyt ja monta albumia julkaissut. Niin kuin vakit niin kuin oikeasti aivan ihanaa, että mulla on ollut vapaus tehdä. Mä oon saanut rakastaa musiikkia, niin kuin mitä muuta. Just tuossa mun eilässä aamuna mun meikkaajan Heidin kanssa juteltiin, että miten meillä on ihanat ammatit kummallakin. Että oikeasti me saadaan rakastaa meidän työtä. Miten harva pystyy siihen Niin. ja pääsee sellaiseen tilanteeseen elämässä. Se on kyllä totta. Ja tämä on hauskaa, että miten niin kuin älyttömällä positiivisuudella siinä kerrot tästä uudesta musiikista. Ja kun kuuntelee levyä, niin se ei. Aika synkissä vesissä mennään. Niin, mullahan on se, kaikillahan meillä on se pimeä puoli. Niin totta. Ja sieltähän mä synnytän. Että kyllä se, jos mä oon hyvin positiivinen ihminen muuten näin, mutta se milloin kun mä menen pianon eteen ja rupean soittamaan, niin siinä on kaikkea muuta kuin
Appan sävelet Niin. korvissa. Että siellä on ihan oikeasti mulle tulee, niin kuin, siellä mä menen niin kuin sellaisiin sielun syövereihin, että ja sieltä mä niin kuin, siellä mä saan surra ja itkeä ja murehtia ja kärsiä ja kaikkea. Ja sieltä se syntyy. Ei se välttämättä kuitenkaan loppupelissä ole negatiivista, mikä sieltä syntyy, päinvastoin. Kyllä. Mutta sieltä synkkyydestä mä synnytän. Luuletko, että tuossa on myös, että se juontaa juurensa jollain asteella myös sinne glasarijuuriin, koska siellähän niin hitto, että onkin synkkää musiikkia. Joo, totta kai on. Ja dramatiikkaa ja niin kuin, on. Niin. Mä en ehkä konkreettisesti näkisi sen, että se on sen takia, mutta et kun mun taustathan on siellä ja sitähän mä teen jatkuvasti ja koko ajan niin kuin sillä tavalla ylläpidän semmoista tsekkiä niin kuin oman laulun kautta, että käyn vielä tunneilla ja silloin tällöin ja yritän niin kuin siinä pyrkiä siihen täydellisyyteen, niin se on semmoinen syvyys ja terve lähtökohta mulla siihen äänen käyttämiseen ylipäätänsä, mutta sitten siinä sävellystyössä ja muuten, niin mä oon joutunut jotenkin tosi monta vuotta on kärsinyt siitä, että mä oon kytännyt omaa tekemistäni, että kaiken, minkä mä oon oppinut koulun penkin kautta ja opettajien kautta ja kautta, niin ne on niin ollut tuolla takaraivossa jyskyttämässä, tiedätkö, monen vuotta. Niin sille näin nämä kuuluu niin, tehdä. Näin näiden pitäisi, sun pitäisi tehdä se näin. Niin sit mun mies on ollut siinä sanonut monta kertaa jo niin kuin vuosia sitten Marcelo aloitti sanomaan mulle, että hei lopeta, että come on, että anna vaan mennä, että ei sun tarvii niin kuin kytätä, että ei tässä, mikä hätä tässä, jos tämä tempo muuttuu kesken kappaleen, että tämä on ihan sairaan siistiä vaan. Niin se ymmärrys siihen, että mä pystyn laittamaan ne omat aivoni analysoimatta sitä omaa sävellystyötä narikkaan, niin sitten tulee niitä sellaisia 10 Kyllä. progressiivisia biisejä, koska minä nautin siitä, että tilanteet vaihtuu jatkuvasti. Uusi levy on myös, joskin ei sulla nyt mitään poppilevyjä juurikaan ollutkaan, mutta ehkä semmoinen raskaus on tullut enemmän niistä orkestraatioista. Nythän se tulee aika pitkälti nimenomaan siitä bändisoitosta. Kyllä. Niin mites tämä? Onko se ollut sellainen asia, mitä pitää niin kuin opetella? Se on, kun mä oon itse tuottanut albumeita. Se jo toisesta albumista lähtien on itse tuottanut albumeita. Ja se on ollut vähän, mullahan soundaa bändi aina heviltä live-tilanteessa. Niin. Mulla on 2 kitaristi, kiipparisti, rumpali ja basisti mukana. Ja meidän lavasoundi on hevi. Mutta se on puuttunut mun tuotannoista. Mulla on ollut enemmänkin, mä oon miksannut albumit Tim Palmerin kanssa niin kuin sieltä jo toisesta albumista. Ja ne on ehkä soundannut enemmän popilta, kevyemmiltä heavy-levyiltä, näin sanotusti. Siellä on soinut isot synfikset jo aikaisemminkin ja muuten. Mutta nyt se oli jo niin kuin edellisen levyn myötä, että se oli jo in the raw. Jätin sinne paljon semmoista tosi raakaa matskua, jätin sinne demokitaroita ja kaikkea tollaisia. Kitaristit oli ihan kauhuissa siitä, että helvetti, että mennään uudestaan nauhoittamaan. Mutta no eikä lähetä, että tämä on just näin hyvä. Mä olin niin raakille sen terveys ja kaikkien näiden juttujen aikana silloin, että mä sanoin, että ei, että tämä on just hyvä näin ja jätetään näin. Mutta se hevyys, se soundi albumeilta on niin kuin jäänyt vähän puuttumaan. Että onhan mulla tietotaito, ihan ääretön tietotaito, kun mennään siihen orkestraalipuolelle. Niin. Siellä on mun tietotaito ja mä pystyn hyvin niin kuin kertoa mun sovittajille ja tekemään itsestään duunia ja sitten myöskin miksatessa olemaan läsnä. Mutta kun mennään siihen heavy soundiin, niin siellä oli mä olin niin kuin Matti Meikäläinen tyyliin, vaikka on hevissä ollut ja heavy musiikkia tuottanut ja tehnyt ja esiintynyt monta kymmentä vuotta. Mutta se, että mun tietotaito ei ollut siellä, mutta sen takia mä halusin ensinnäkin tuottajan tuottamaan tätä levyä, auttamaan minua siinä. Mutta sitä ei löytynyt, sitä tuottajaa, mutta sitten mä halusin Neil Avronin miksaamaan tänä Joo. Ja se hän teki sen suuren muutoksen siihen soundiin, siihen suuntaan, mihin minä sen halusin menevän. Ja niin, tästä taas päästään siihen, että miten tärkeää se on, että löytyy sitten sellaiset ihmiset, Kyllä. kenen kanssa niitä töitä tekee, että päästään haluttuun lopputulokseen. Niin. Että kyllä mä sanon niin kuin vaikka missä se on, että jos sä luotat omiin korviisi, niin ei se välttämättä ole tarpeeksi loppupelissä. Niin mun kohdalla se on ollut just silleen, että mulla on ollut ihan sairaan ihanaa tehdä töitä niin lahjakkaiden ihmisten kanssa.
Ja sitten niin kuin toteuttaa niitä crazy-ideoita, mitä tulee, kun tehdään albumia. Siellähän niin kuin koko ajan mennään aallonharjalta toiselle. Ja sitten kun me on itse niitä vetelemässä, niitä köysiä joka paikassa niin kuin alusta loppuun asti, niin se on ollut mieletöntä. Esimerkiksi albumin taide Katariina Sourin kanssa tehtiin. Hän maalasi minusta portretin, jonka mä halusin, että joku päivä, että voi kun mä saisin Katariinan tekemään mulle portretin joku päivä studioseinälle, että joku päivä sitten voisi niin vanhoina päivinä katsella, että no tullaan, se oli vielä niin kuin nätti ja nuori, että voi kun olisi ihana. Mutta sitten siitä syntyi se niin kuin levyn kansitaide ja idea, että halusin hänen myös maalavan enemmän tauluja. Hyvä, kun sanoit tuosta studiotyöskentelystä, niin moni muusikko on sanonut, että siellä mennään nimenomaan myös itseluottamuksen kanssa semmoisilla niin kuin aaltoliikkeellä, että välillä on semmoinen olo, että mä en osaa mitään ja tämä on ihan hirveätä ja tätä ei koskaan voi julkaista ja toisena päivänä taas leijutaan siellä, niin kuin, että tämä on niin hienoita, mitä mä oon ikinä tehnyt, niin minkälainen on sun musiikillinen itseluottamus, mitä tulee siihen ihan tekemisprosessiin? Se on aika jännä, koska tietysti... Siinä vaiheessa, kun mä saanut kaikki demottanut jo ja mä rupean lähettämään niitä demoja mun muusikoille, että tekisitkö tällaisen riffin ja siitä ruvetaan niin oikeasti rakentamaan biisejä, että ne on niin raakileita, niin siellähän paljon muuttuu. Esimerkiksi tangobiisi, jonka mä lähetin mun kiipparille, se oli ihan täysin pianoversio, missä nyt soittaa Apokalyptika, että teidän pitäisi kuunnella se ensimmäinen pianodemo, mistä lähettiin liikkeelle, niin se on kaikkea muuta kuin mitä se tänä päivänä se on se biisi, mutta paljolti sitä käy, se elämä, se jatkuu, se on sellaista muutosten niin kuin sanoitkin tuossa, että ne fiilikset muuttuu, ne biisit muuttuu, se elää se hetki, mutta sitten kun se olen vaan minä ja mun mies ja vaikka meillä on niin kuin kaikki muusikot ihan jumalattoman kaukana meistä, heillä on kaikilla kotistudiot, sitä tehdään. Niin. Se voi niitä aikoja, kun oltiin samassa huoneessa ja päästiin tekemään musaa yhdessä. Kyllä me vielä palaan tähän, koska me on just niin kuin vanha musiikin dikkari ja musiikin dikkari ylipäätään. Me haluamme vielä olla samassa huoneessa sällien kanssa. Niin, että vähän semmoinen, niin kuin, että haluat tehdä niin kuin bändilevyn. Niin, vähän semmoisen. Kyllä me jossain määrin, kyllä meillä on vähän suunnitelmiakin sellaisesta jo, että me haluamme tehdä yhdessä. Että kun aina tapahtuu koko ajan jotain ja sitten se välimatka on aina välimatka. Että se ei ole niin kuin siinä hetkessä. Niin. Mutta sitten tämä uusin albumi on sitä, että kun meidät paljon tein itse, niin kyllähän siinä kävi omat demonit ja kaiken maailmat päässä mielessä, että onko tämä nyt tarpeeksi hyvä. Mutta sitten kun se tuntuu tarpeeksi hyvältä itseltä, niin sitten se oli hyvä. Että minähän kokeilen aina. Et esimerkiksi kun minä saan lyrikat kirjoitettua, niin minä menen studioon ja minä laulan kaikki koelaulut, teen itse, kokeilen. Niin. Kuulostaako tämä niin omassa suussa jo hyvältä vai huonolta vai toimiko? Ei. Ja sitten kun tullaan Danny Filthiin esimerkiksi, että miksi Danny Filth, niin tämä sattui just semmoisessa tilanteessa, että me olin kokeilemassa I Don't Care-kappaletta mun studiossa ja laulelin sitä läpi ja kysehän on tosi statement-kappaleesta, niin mä mietin vaan siinä mielessäni, että ei hitto, että nyt en ole kyllä tarpeeksi tähän omaan biisiin, että mä en ole tarpeeksi tähän biisiin, että mä haluan tähän duettopartnerin jonkun täysin kontrastin minusta. Ja sitten, tiedätkö, se oli ihan oikeasti, että se oli Dani, jota mä ajattelin. Mä en ole häntä niinku kertaakaan tavannut henkilökohtaisesti. Tämä oli mun mielestä jotenkin hauskaa, koska mä ajattelin, että tähän liittyy joku sellainen historia, että te olette tavannut jossain ja jotain. Ja se selvistää, että ei tämä pitänyt ollenkaan paikkaansa. Mutta tiedätkö, että me ollaan oltu niinku tuolla sosiaalisessa niin sanotusti toistemme tukena jo vuosia. Et mulla on ollut semmoinen gut feeling, tiedätkö, että hän on siellä jotenkin kiinnostunut mun tekemisistä ja ja päinvastoin. Ja ollaan seurattu toistemme uria niin kuin jo vuosien aikana. Viime kesänä Tuskassa, niin he soittivat ja mä soitin ja mä missasin ihan täysin sen, että mä olisin halunnut niin kuin käydä hänen kanssa juttelemassa. Mä otti päähän ihan helvetisti sen jälkeen, että nyt on niin kuin meni meidän aikataulut pieleen, etten saanutkaan. Että mulla on ollut mielessä hänet pitkään. Mutta sitten kun mä sävellän kappaleen, niin mulla oli, ja kaikkien kappaleiden kohdalla, tämän uuden albumin kohdalla oli sellainen fiilis, että yhdestäkään näistä ei tule duettoa. Niin, paitsi, että tietoisena se, että Markolle mä kirjoitan biisin. Niin. Mutta se sattui silloin, kun itse treenasin niitä omia sanotuksia, kokeilin, ja silloin tuli Dani mieleen. Niin tiedätkö, mitä mä tein? Mä laitan hänelle viestiä Instagramin kautta. Ja on
painottanut sitä ihmisille, että jos teillä on oikeasti tärkeitä asiaa. Niin ette sitten somen kautta laita viestiä. Ette missään nimessä somen kautta laita viestiä mulle, että siis mä en voi lukea niitä kaikkia viestejä, mitä sinne tulee. Että, no, niin sitten minä menen ja otan viestiä Daniin Instagramin kautta. Ja se oli sellainen, mä laitoin hänelle sen viestin ja sitten 5 minuutin päästä kävin katsomassa, niin siellä luki absolutely. Et se oli siinä, yes! Mutta sä selkeästi kuulit myös Danin äänen siinä, koska toihan niinku, siis kun ensimmäisenä kun kuulin, että tämmöinen biisi on tulossa, niin silleen mun aivo menee ihan nurin nyt, että miten tämä niinku voi toimia. Sitten kun sen kuulin, niin on silleen mitä helvettiä. Siis, ja se, että mä pyysin häntä laulamaan koko biisin, koska häneltähän tuli sitten heti ensimmäisenä kysymys, että missä laulan, että okei, kakkossäkeistö ja kertsi ja miten niin kuin normaalisti tehtäisiin. Niin. Mä toivoin hänen laulavan koko kappaleen. Mulla ei ollut kertaakaan sellainen fiilis, että tämä ei toimisi. Joo. Ei ikinä. Että se oli ihan niin kuin se on niin täydellinen, hänen ääni on täydellinen kontrasti mulle. Kyllä. Ja ääripäät on kyllä siis, ne on niin kaukana kuin oikein pääsee. Mutta hänen ääni, että hän teki sellaisen duunin tähän biisiin, että niin kuin vau! Mutta sitten me tehtiin se videosessio Hampurissa yhdessä ja siellähän me vasta eka kerran tavattiin. Oletan, että tämä ei ole varmaan jää viimeiseksi tapaamiseksi, että tämä kuulostaa siltä, että teillä myös synkkaa aika hyvin. Niin kuin. Meillä synkkaa. Oli aivan, hän on ihan oikeasti sellainen gentlemani kyllä. Että ihan mielettömän mukava tyyppi. Ja siis paljastui muuten John Smith-festareilla pari vuotta sitten, että hän on myös kova Ismo Leikola-fani, joka oli wow. hieman hämmentävä hetki, wow. mitä täällä oikein tapahtuu. Wow. Mutta niin kuin sanoit, Markolle ihan kirjoitit biisin. Te olette nyt tässä viime vuodet tosiaan ollut rundilla ja olit Markon levyllä mukana. Niin miten tämä lähentyminen silloin kaikkien vuosien jälkeen niin kuin tapahtuu? Se oli raskasta joulua kiertue, tiedätkö? Mä en muista sitä nyt vuotta, mutta sen mä muistan, että siitä oli 12 vuotta, kun oltiin tavattu. Tai siis niin kuin oltu missään yhteydessä. Niin. Sanotaan nyt näin, että ei sähköpostiakaan. Se oli raskasta joulua kiertue ja meidät oli pyydetty sille kiertueelle. Markohan on ollut sieltä ihan alusta asti, mutta... Ja meillä oli tarkoitus laulaa Ave Maria suomeksi. Ave Maria, vielä biisi, mikä Ave Maria. Että niin ei lähetä yhtään sinne syvemmille tunteisiin, siis herra jestas. Marko ei tule treeneihin, eikä tullut soundcheckiin. Sillä oli joku dilemma siis niin kuin matka, oliko junat tai jotkut mennyt tööt ja ei päässyt soundcheckiinkään. Niin mä tapasin hänet vasta 5 minuuttia ennen keikkaa päkkärillä ja lähdettiin lavalle. Siinä vaan halattiin kiireellä ja ei vielä keritty mitään muuta. Ihan muutama sana sanoa. Ja olihan se aika tunnelmallinen hetki, mutta sitten laulettiin biisi ja jäätiin ehkä 5 minuuttia. Ehkä se oikeasti se aika niin kuin, aika vaan niin kuin, ihan kuin se olisi ollut niin kuin, aika pysähty. Sen biisin jälkeen me jäätiin keskenämme lavalle kuuntelemaan sitä järjetöntä möyryä, äänivaltaa ja itkun määrää, tunnevyöryä, mikä sieltä yleisöstä tuli, suomalaisesta yleisöstä meille. Jäätiin sinne halailemaan toisemme ja sitten sen pari päivää sen jälkeen niin Marko teki sen, että pyytti koko raskas joulua tuotannon backstagelle ja pyyti multa anteeksi kaikkien eessä. Se oli niin kuin se täydellinen pöydän putsaus. Ja sen jälkeen on putsattu monesti. Ja nyt voin sanoa, että olen oikeasti päässyt tutustumaan ihmiseen oikeasti. Oliko se vaikeaa päästä yli niistä kaikista tai aikaisemmista tapahtumista? Että oliko se anteeksi antaminen helppoa? Siis kyllä mulle se oli helppoa. Hänen kohdalla se oli helppoa. Ja mä oikeasti arvostin häntä, että hän tuli noin ja hän teki sen noin. Ja hän teki myös sen mun aviomiehen kohdalla ihan saman. Ja niin, että hänellä oli oikeasti, hänessä on miestä tulla kasvotusten. Ja se, että se oli helppoa mulle ja se oli ihanaa aikaa sitten. Kaikki se musiikki siinäkin meitä. Se oli musiikkiterapiaa meille, ne kaikki ne yhteiset hetket
kaikki nämä ihanat konsertit ja kauniit tarinat ja tiedätkö, meillä on ollut tosi ihan sairaan kivaa. Jotenkin tuosta on vähän silleen paistanut läpi, että miten läheisiä te olette niin kuin nykypäivänä. Mutta Markon lisäksi niin tämä vierailijakaarti on hieno. Täällä on siis Apokalyptika, mutta Chad Smith myös. Mites hän tänne päätyy? Että vielä niin se pikkusen mennään niin kuin tästä hevistä tuonne. Pikkasen joo. Niin. Tämä on kyllä tämä on hämmentävä tämä sun vierailijakaarti. Ei vaan, Chad soitti, tiedätkö, mun Shadow Self-albumilla jo, oliko se nyt hitto, 2012. Eli tästä on niin pitkä aika sitten, ei niin pitkä aika, anteeksi, no kyllä, hetkinen apua. Anyway, The Shadow Self-albumilla soitti Chad Smith ja hän tuli mukaan siihen aikaan, koska mulla oli sen aikainen amerikkalainen basisti Kevin Chown ja Kevinillä oli sitten hänen kanssa semmoinen bilebändi Chadin kanssa. Ja sitten Kevin yhtenä päivänä mulle sanoi, että mitä nyt kun nämä biisit on tällaisia vähän erilaisia, että mitäs mieltä sä oot, jos Chad lähtisi mukaan, että oot sä nyt tosissaan, että lähtisikö se nyt oikeasti, että mitä helvettiä. Mutta hän lähti ja sen mä muistan, että hän niin kuin nauhoitti niitä, kato me olin Buenos Airesissa vielä asustelin silloin ja tehtiin se älytön aikaero ja me oli ihan siellä, niin kuin, että pistät tikut silmiä, että pysyn hereillä. Mutta mä olin niin onnellinen ja onessaan siitä, että nyt Chad Smith on rumpujen takana, että meikäläisen biisi ja soitti, niin, wow. Mutta se mä muistan hänelle, se oli ihana sessio, kerta kaikkiaan ihan mieletön muusikko ja se, että hän vaan sanoi, että no ei näin heviä ole ihan heti päässyt soittamaan. Että kyllä se hänellekin oli haastetta siinä biiseissä. Mutta tämä biisi, joka on mun tämän uuden albumin viimeinen biisi, Against the Odds, nauhoitettiin jo silloin. Okei. Eli ne on niitä vanhoja nauhoituksia, mutta nyt mä vasta sävelsin sen biisin loppuun ja sanotin ja kaikki, että se ei silloin niinku ollut yhtään sitä sen hetken albumin materiaalia. Se ei vaan toiminut niinku silloin. Mutta nyt mä sitten, kun rupesin pläräämään näitä kaikkia arkistoja läpi ja rakentamaan sitä albumia, niin löysin tämän vanhan biisin ja sitten sanoin, että no voi hitto, no tähän saisi kivan melodian nyt ja okei, ja tehdään. Ja. Paljon sun pöytälaatikossa on kamaa, joka odottaa, että ne joku päivä sieltä valmistuu? Se on hyvin mielenkiintoista, tiedätkö? Oikeasti, mulla on niinku, kun sijat jaottu karsinoihin, tiedätkö, tälleen niinku, yes, maybe, no. Mutta ihanaa, että sulla on kuitenkin siellä no-kansiossa on asioita, ettei niistäkään voi luopua. Ei, mä en ikinä deletoi mitään, koska siis tässäkin nyt tämänkin Against the Odds-biisin kanssa nähtiin, että miten monta vuotta meni välissä. Mulla oli yhtään sellainen fiilis, että mä voisin yhtään ruveta edes tarrautua siihen biisiin ja ruveta tekemään sitä. No nyt se on ihan helvetin hyvä siellä levyn lopulla. Että se on niin kuin mulle nyt just se, minkä se levy tarvitsi lopettaa. Tosi iso orkestraalinen biisi ja että ei mitään saa painaa delete-nappulaa. Niin, kyllä niillä ehkä voi olla vielä elo jossain muualla. Niin. Hei, kiertueelle luonnollisestikin olet taas lähdössä. Millaista se kiertueelämä on nykypäivänä? Että kun se on kuitenkin todennäköisesti aika erilaista kuin vuosia sitten, että mitä esimerkiksi sun pitää tehdä ja miettiä, että ihan siis instrumenttisi kestää. Niin, että tämä kroppa kestää niin. Se hyvin syön ja hyvin lepään. Ja miehän nukun ihan hemmetin huonosti yleensä noi keikkabusseissa. Olen oppinut paremmin nukkumaan kyllä. Että emme siihen mitään pillereitä eikä muuta ole koskaan tarvinnut. Että se on sellainen tietynlainen, mähän teen reikiä illalla, jos en muuten nukun, niin sitten mä reikillä nukutan itteni ja yritän ajatella positiivisesti ja rauhallisesti, vaikka 15 ihmistä vuorosaa ja se on vieressä. Kyllä se on. Ai että semmoinen oikein kunnon kaikukoppa siinä. Joo, mutta siihen on löytynyt myös semmoisen oman rauhan ja nyt tietysti minulla on enää oma mies on mukana ja oma perhe on kotona ja että minä olen nyt siellä niin kuin tietyllä tavalla pomotan, onhan mulla kiertojen managerit, jotka pitää sit huolta. Onko tuosta ollut muuten luopumisen tuskaa? Se oli tosi vaikeaa silloin aluksi. Silloin mä olisin oikeasti jouduin niin kuin miettimään omaa tekemistäni koska en mä yhtään sellainen pomottaja, niin kuin en yhtään. Että se on ollut aina kauhean vaikeaa minulle sanoa, niin kuin,
että joku asia mennyt väärin, niin että mennyt korjaamaan toista tai sanoa, että hei, että mä en tykkää, miten sä teet tämän. Tai kauhean vaikeaa osoittaa sormeja. Niin kuin. Ei se ei ole yhtään niin kuin meikäläistä, se on kauhean vaikeaa. Toi jotenkin kuulostaa myös tosi suomalaiselta. Niin on. Se on. Et ihan semmoinen, että ollaan vähän hiljaa ja sitten tekisi mieli sanoa, mutta kun sitten... Ei kun se on. Vaikka niin kuin mulle sanotaan taas tuolla maailmalla, että no sä oot kyllä kaikista vähiten suomalainen, mitä me tunnetaan. Sussa on kyllä suomalainen. Sä oot kyllä niin latino tänä päivänä. Että mulla on taas ihan suomalainen mies, joka puhuu vähän, mutta joka on oikeasti latino. Mutta se menee just näin. Mutta sitten tämmöisissä tilanteissa tulee se tämmöinen niin oikeasti suomalainen vähän arkuus. Niin ja vähän sellaista kursailua, niin, ettei nyt niin kuin... Ei tarvitse minun takia keittää. Mutta kyllä minäkin olen oppinut. Kyllä siihenkin on pitänyt opetella, että mitä ihan oikeasti tilanteita sattuu tuolla, kun mennään rapakon toiselle puolelle. Että siellä ei niin kuin mikään ole aina täydellistä ja pitää olla pitää vaan osata mennä. Toivottavasti sulla on myös vähän lomaa ja vaikka olette mukavasti asettautunut sinne Espanjan lämpöön, nyt ilmeisesti ihan todelliseen lämpöön, ymmärsin, että on oikein helkkarin kuuma, niin... Vieläkö Suomen kesä on se, joka vetää puoleensa? On, ja joka kesä tullaan tänne ja pitää päästä. Että kyllä on, joo. Me mennään taas, ehkä nyt elokuulla vasta päästään, mutta elokuun lopulla päästään ja mennään sinne Pohjois-Karjalaan. Ja Kouvolassa käydään myöskin kavereita tapaamassa. Ja, kyllä. On se tärkeää, siis niin kuin meille vanhempina myös meidän tyttärelle, että on Suomi-yhteys ja tänne tullaan ja palataan ja onhan se kauhean ikävä, tiedätkö, ystäviä ja perhettä. Paljon teillä rampaa porukkaa siellä Espanjassa. Onko siellä semmoinen vierailijoiden summa? Mulla lähti just, minä lähdin Suomeen, mulla jäi 2 kouvolalaista ystävää täältä meille kotiin. Marcelo siellä aamukahvit on keittänyt naisille. Mä sanoin, heippa, nyt mun oli lähettävä. Se oli ihan siis nolo, mutta siis oikeasti kyllä, musta se on ihana, kun ihmiset tulee. Vaikka onhan se meillä se kotiarki ja perhearki ja meillä on työt ja pyörii siinä niin kuin, ei meille silleen ole kellotettu sitä elämää, tuohon meillä vapaata se elämä, mutta... Niin, mutta kuitenkin. Niin, mutta on musta ihana, että ystävät tulee paikalle. Ennen kuin te jatkatte seuraavaan haastikseen, niin sanoit, että susta löydetään jo latinoa, mutta mikä on semmoisia suomalaisia ominaisuuksia, jotka vielä tunnistat itsestäsi, että näin varmaan koskaan lähde, koska olen siis täältä? Karjalan murre. Niin. Esimerkiksi mie ja sie, miehän väännän vieläkin. Ja varsinkin, jos tulee niinku puhetta veljeen kanssa tai isukin kanssa, niin kyllä sitä vännettää heti. Mitä muuta? No sitten, että minä kokkaan suomalaista ruokaa ja käyn saunassa ja niin. Että aika tämmöisiä perinteisiä. Kyllä, joo. Siis onhan meillä vaikka Espanjassa asutaan, mutta meillä on hyvin suomalainen koti. Ja niistä perinteistä, niistä jonkun jouluperinteitä ja tämmöiset, ehkä ne semmoiset pääsiäiset tämmöiset jutut. Hei, pääsiäinen, nyt tuli mieleen, mun tyttö sanoi, että virvon, varvon, näitä tällaisia perinteitä. Meillä ei niitä ole enää, mutta mun tyttö muistaa lapsuudestaan Suomessa niin kuin virvon, varvon. Sitten sanoi, että hän oli käynyt tämä on ihan toinen juttu, mutta käynyt virpomassa jossain naapurissa Kiteelle, jossain siellä kylällä, pitäjällä. Ja siellä oli talon emäntä laittanut kaikki keltaiseksi, kaikki pöytäliinat ja verhot ja kaikki oli keltaista. Niin mun tyttö sanoi tässä nyt viime pääsiäisenä, että äiti, nyt mulle tuli mieleen, että siellä Suomessahan kaikki vaihdetaan keltaiseen, että eikö me nyt täällä sitten, meillä on kaikki mustaa ja valkoista, eikö me nyt täällä vaihdeta kaikki keltaisen, että mitkä verhot, ei meillä verhoja ole. Niin sille, minne näitä keltaisia asioita nyt laitetaan? Ei, mutta se oli niin ihana, että tytölle jäi ihan sitten niinku mieleen, että mitenköhän vanha se olisi ollut 4-5 vuotta. Kun niin, ja sitten pääsiäisverhot kuulostaa jotenkin. Kaikki keltaista. Olisihan se tietenkin hetkellisesti ihan hauskaa. Joo, no ei. Ehkä. Hei, kiitos Tarja, että pääsit tulemaan. Kiitos, että sain tulla.